Miksi sä oot taas tommonen? No vittu, mieti sitä. Älkä satana tissiposki lässytä. Sä oot niin helvetin rasittava. Oikein miesvauva. Mä tulen, jos tulen. Tuu odota kätees. Huhuu. Huhuu. Hei, mikäs täällä on vointi? 40 astetta edelleen. Mutta piristymäänpäin jaksaa katsoa jo ihmemiestä. Sama jakso jo 4. kertaa. Voisit vähän pehmeämmin ja ehkä rennommin. Kuvittelit niinku sä haukkaisit rypsinkukalla voidelusta voileivästä palasen. Niin kuin näin. Elä väreissä. Minna. Aikuisviihteen puolelle menee vähän nyt. Sä Janina kuolet kohta. Finland will be nothing like home. They have no respect. They do not care who you are. It will make you go mad. Mä tarvin tuloksia. Petäjä ammutti Lefa Halmeen pojan japeautosta. Joo, mutta kuka ampuu? Tässä on todennäköisesti kyseessä rikollisliigojen välinen selvittely. Petäjä oli Lefa Halmeen kilpimies. Onks tätä Lefa Halmetta jututettu? Ei vielä. Mitä tässä odotellaan? No, onko mitään uutta miesrintamalla? Ei mulla aikaa sellaisen. Älä valehtele, aina nyt sen verran on aikaa. No, onko mitä potentiaalista? No, voisi ehkä ollakin. Mä en syö enää kuormasta. Jaha, kuuluisia viimeisiä lauseita. Ei mikään hillitympi meille riitä. On vuosisadan häitä harvoin niitä. Äidit hoitaa, äidit pelastaa. Ei naimisiin voi mennä kollareissa. Ei tänään jarrutella dollareissa. Äidit hoitaa, äidit tekee. Äidin avulla riemu repee. Äidit tämän juhlapäivän tahtoo pelastaa. Äiti. Äiti. Mä olen tässä.